Ovatko kaikki valmiit yhteiseen rikralliin? Suuri yleisö voi ajatella sillä että henkilö, joka naamioituu, niin sillä on jotain salattaa. Varmasti sitä voi ajatella ja varmasti monikin ajattelee. Aivan. Se on vain ja ainoastaan siitä syystä, että tiedettävästi kriitikkoja on vainottu, joten me halutaan vaan niinku suojata itsemme siltä. Ei siinä ole mitään sanoa. Kuuntelen teitä. Teillä kannattaisi jokainen kirja ja Viikkonen lukea ihan ajatukset. Vaikka ne opit ja ne on kuinka hienoja. Kientologian kirkko on osoittanut sen monen 10 vuoden aikana, että se ei ole rehellinen valta. Ja tässähän ei ole kyse siitä, että siis itse asiassa mä en estä ketään uskomasta L. Hubbatin kirjoituksia vaikka niin kun pitämään niitä henkilökohtaisena uskona, vaan mä vastustan sitä, mitä tää kirkko itse käytännössä tekee, että se ajaa jäseniään taloudelliseen ahdinkoon, vainoaa kaikkia kriitikoita ja tästä niin kun, useista lähteistä on todisteita, että ihmisiä on kuollut sen kirkon puolesta ja kirkko pitää sen tyhjä tekstejä tekijänoikeudella suojattuna materiaalina, joka on sinänsä aika käsittämätöntä. Peruskoulussa 5 vuotta ja muussa aikuisopetuksessa vielä toiset sen päälle. Että kaikkia melkein 20 vuotta yhtä niin olen ollut opettaja. Tiedän sen, mitä kautta että mitä siellä opetetaan ja mitä ei. Aivan, sä oot siis toiminut peruskoulussa ja aikuisopetuksessa. Kyllä. Ja siellä ei missään ei ole oppiainetta. Miten opiskelisit, että voit oppia oikein, etkä vain sen takia. Mitä tämmönen käsittäisi käytännössä? Miten sinä käsittelisit sitä tekstiä, kun sä näet jonkun tekstin, uuden tekstin, miten sä lähestyt, että saat selviä kaiken sen asian, mitä siinä on? Siis kyllähän tää on, eikö sitä varten ole äidinkielen opetus Suomen koulutuksessa? Joo, kielen. Sehän en ole todellakaan mitään vastaa kenenkään niinku uskomuksia, mutta tämä on täysin informoiva puhe. Musta varoitus. Elikkä tää on suoraan Wikipediasta, en ota vastuuta tiedon virheellisyydestä. Ja se lähtee näin. Skientologian arvostelu on keskittynyt Xenun tarinan ympärille. Skientologian kirkko on pyrkinyt pitämään tarinan salaisena ja veloistaa tason OT3 opinnosta huomattavasti. Kirkko ei mainitse tarinaa julkisesti ja on pyrkinyt salaamaan tiedot. Aika hyvin sanottu.
pyrkinyt salaamaan tiedot oikeus itse. Myöhemmin Hubbard dramatisoi tarinan elokuvakäsikirjoitukseksi. Mutta koska mä oon sen verran reilu jätkä, niin mä kerron tän tarinan teille ihan ilmaisiksi. Tiivistelmä Xenun tarinasta. Xenun tarina kuuluu OT3. Se on osa skientologia-oppia, jota opetetaan vain edistyneille jäsenille. Tarinan mukaan 75 miljoonaa vuotta sitten galaktinen konfederaatio koostui 26 tähdestä ja 76 planeetasta. Maa silloiselta nimeltään TG-Ak kuului liittoon. Liiton hallitsija oli nimeltään Xenu. Planeetoilla oli keskimäärin 178 miljardia asukasta ja ne olivat vakavasti ylikansoitettuja. Galaktisen konfederaation kehitys oli meidän tasollamme. Ihmiset muun muassa kävelivät nykyisen kaltaisissa vaatteissa ja käyttivät autoja ja veneitä, jotka näyttivät samoilta kuin 50- ja 60-luvuilla. Xenua aiottiin karkoittaa vallasta. Ihmisten juomalla suuret määrät rommia ja tavallaan rauhoittavia lääkkeitä. Hubbardin kertomisista tapahtumista ei ole tieteellistä näyttöä. Kiitos. Laittaa otan toisinpäin. Just. Hyvä tarina. Näyttää jotenkin päätään toisinpäin, että näyttää sitten kaakasta. Mitä sieltä mankasta nyt? Anna tulla. Lähdö, Thursday. Kiitoksia.